Joo, tässä taas. Turkissa sultani Erdoganin ottomaan ja imperiumin rakentaminen on vähän niin kuin kokenut vähän takaiskuja. Niin kuin sanoin, puolue menetti suurempien kaupungin pormestariuden ja vähän äänestäjät alkaa vähän olla tätä vastaan, niin kuin tätä Erdoganin tempuja ja muita. Mutta onhan sillä vielä tempoja, niin kuin aiemmin puhuin, niin se on alkanut, kun on uuden pidätysaallon taas ja muita, että ne vastaan sanoit ja mielipidevaikuttajat ja kaikki muut, jotka vähän niin kuin häiritsevät tätä imperiumin rakentamista, niin saadaan turvallisesti pois vankilaa tai karkotettua maasta tai, ja sitten myös suljettua niiden suut. Kato, jos mielipidettä ei voi muuttaa niille ihmisille, ainakin saa hiljaiseksi. Joo, mutta tietenkin on tullut vähän ongelmia, niin kuin tässä aiemmin oli tässä Libyan tilanteesta. Silloin kun Gaddafi lensi pois, niin siellä syntyi vähän valtatyhjö, josta tuli hemmetinmoinen sotku ja Eurooppa näki siitä yhden merkin siinä, että valtava pakolaismäärä, joka tulee edelleenkin. Siellä nyt on hieman ollut äkäisenä se Erdogan nyt siitä, kun Libyan sisällissota on sotkeutunut aika monin taho. Niin Erdogan on tuossa ilmaistuttu kesä sen kansainvälisesti tunnetun Kenia-hallitukselle, joka YK ja muu, tosin siitäkään ei ole ihan tarkka. Mutta nyt se kenraali Haftar, mikä nyt onkaan ollut, joka oli kaatamassa Gaddafin hallintoa silloin 2011, on nyt tehnyt sen uuden toisen armeijan, että se on maa- ja itä- ja eteläosissa hyvin vahva Egypti tukee ja samoin muuta. Että sehän aloitti tässä hyökkäykset pääkaupunki Tripolia vastaan siinä, että se on aika hyvin pärjännyt tässä vaiheessa. Ja niin kuin aiemmin panoin, mä luulen, että tämä sotaherra on se, joka lopulta saa niin kuin sen koko maan valtaansa. Ja no, sitten joutuu tunnustamaan ulkomaan, että okei, se voitti, meidän täytyy tulla se toimii tämän kanssa. Vähän niin kuin Syyriassa Al-Assadin kanssa, yhdessä vaiheessa toivottiin, että se hemmetti saata se pois ja homma pois, mutta no, se on nyt siellä edelleenkin. Samoin juttu täällä Libyassa, pelkään, että tässä käy niin, että se uusi sotaherra ottaa ja sitten se on hallitsee sitä maata. No onneksi on vanhempi, jota 70-80, joka lähestyy, niin ei sen pitkään elä ja sanotaan, että sen terveys ei ole niin loistava. Mutta ehkä saa yhtenäisen maan ja ehkä sitten pystyy jonkinlaisen rakentamaan. Toivon mukaan jonkinlainen rakenne, ettei se katoa sitten, kun se kuolee. Mutta Turkki on tästä vähän äkäinen, kun siinä sen tukemia porukkaa on hallittu. Kato, kun tämä Libya kuulisi Osmanien imperiumi 1912 asti. Eli tämä on pikkusen häiritsevä tilanne siinä vaiheessa, että se halusi sen takaisin, mutta nyt sen tukema puoli menetti tässä vähän asemia. Sehän on vienyt sinne mitä rekkoja ja muita vastaavia tarvikkeita, mutta taitaa olla turha sijoitus tässä vaiheessa. Eli ulkomailla tulee vähän takaiskuja. Niin kuin sanoin, Syyriassakin se yrittää vaikuttaa Irakkiin, Kurdia-alueella ja muilla. Kato, se halusi olla se niin kuin uusi valtakaus sillä Lähi-idässä. Se haluaa ne arabit pois, ne sunni-arabit etupäässä, ja haastaa myös Irania joillain alueilla ja muita, ja yrittää niin kuin Venäjän kanssa olla kaveria, kiristää länsimaita ja niin poispäin. Se on vähän, ulkomailla on vähän hankala. Ja niin on kotimaassakin. Itse vilkasin tuon etupäässä tuon siinä, että miten se on nyt antanut sitä keskuspankissa johtajalle. Sille on, se on saanut nyt sen potkittua pihalle. Eli katsotaan, se oli kritisoinut korkeaa korkotasoa. Ja ymmärtääkseni se on tuollaiset 24%. Eli tämä on aika korkealle, niin kuin, hei, meidän kannattaisi varmaan tallentaa rahat Turkkiin. Katsotaan, 24% korko. Hei, sillä varmaan tulisi hyvin tuloja. Lisää varmaan hemmetisti luottamusta maata kohtaan, vai mitä? Ja niin kuin sanoin, Erdogan on yrittänyt rakentaa taloudellisena siinä, että hienoja rakennuksia ja muita, mitä se on pistänyt pystyyn. Tosin ei niillä taida olla välttämättä mitään pidemmänaikaista arvoa, mutta ainakin jotain tekemistä. Vähän niin kuin pistetään osa kaivamaan ojaa ja osa täyttämään sitä, niin se näyttää hyvältä työllisyystilastoissa ja muissa vastaavissa. Sitähän tällä hakee. Ja sehän saa niin kuin, se Katarilta sitä, niitä muita öljymailta, joka tässä Lähi-idässä on eri tahoilla kannatusta ja hakee puolia, niin siltä se on saanut rahoitusta. Eli se pysyy öljyrahoilla vähän pystyssä, mutta nyt on alkanut hieman tulla ahtaalle. Nehän nähtiin siinä, kun se otti sen amerikkalaisen pastori ja Trump vähän pisti metalleille tuontitulleen, niin se joutui vapauttamaan sen ilman, ettei sen talous olisi kaatunut kunnolla. Eli tässä on vähän samaa juttua nyt, kun valtio pyrkii saamaan keskuspankit haltuunsa. Alussahan se valtiot rakenti sen, että ne pystyy itse rahoittamaan sotansa ja muuta. Se oli yksi syystä, minkä takia keskuspankit on. Nykyään ne kyllä pyritään pitämään itsenäisinä, että ne tekisi niin kuin jossain määrin politiikasta riippumatonta rahapolitiikkaa, että kansalaisten niin kuin inflaatio säilyisi hyvin, että raha-arvo säilyisi, että kaikki taloudet menisi hyvin ja niin poispäin.
mutta Erdogan ei nyt oikein tykännyt tästä ja se sitten päätti, että potkistaa sitä pihalle. Ja Uus sanoi, että tämä on, keskuspankki on sitten riippumaton, tämä Uus pääjohtaja sanoi ja muuta. No se joku väräpääjohtaja ja toiminut murat USA:lla. No, mutta se tehtiin, no presidentin asetuksella on nyt Uus pääjohtaja siinä. Sanoi, että itsenäinen rahapolitiikka jatkuu. No, ainahan se voi sanoa sellaista. Mutta kuinka moni haluaa niin kuin laittaa Turkkiin rahansa? Eli ei varmaan kovin moni ole laittamassa tässä vaiheessa. Tietysti ellei se ole Euroopan unioni ja Turkki kiristää tietysti sillä, että pakolaisia tulee muuten pari miljoonaa, ellei te maksa pari miljardia. Joo, no, sehän on sellaista normaali tilannetta. Mutta ei nyt tässä ainakaan nyt niin kovin hyvää lupaa tälle Erdoganin sotkulle. Mutta no, itse toivon niin kuin tätä, että eikä tämä lopultakin katkaise sen, niin kuin, että Erdogan saa huomata, että hemmetti, eihän tämä imperiumin rakentaminen onnistukaan kunnolla, ehkä kärsisi jostain ihmeisyystä sellaisen selväjärkisyyden hetken ja tajuisi, että ehkä mun pitäisi lopettaa tämä helvetin hölmöily ja keskittyä vähän parantamaan kansalaisten asemaa ja lopettaa tämä hemmetin ulkomaanseikkailu ja imperiumin rakentaminen. Mutta voi olla vähän liikaa toivottu. Ja kuten mä yleisesti sanon, aina se voi mennä vaan pahemmaksi. Ja todennäköisemmin se meneekin. Mä odotan vaan, mikä se seuraava kriisi on. Luultavasti taloudellinen romahdus Turkissa, jos pahaa. Nyt sinne pääsee halvalla, mutta kauan sekin kestää. Jos siellä rupeaa oikeasti niin kuin talous pettämään kunnolla, sen jälkeen alkaa ihmiset käydä hyvin tyytymättömiksi. Tietysti se voi sen tyytymättömyyden heittää oppositiosuuntaan ja muuta vastaavaa. Ainakin yrittää varmaan parhaansa mukaan niin, että kannattajat kannattaisi sitä. Mutta se lisää sitten niitä vastakkainasetteluja ja sitähän on, se on sitten hauska juttu, kun osa kansasta vastustaa sitä henkeä ja verejä, osa kannattaa henkeä ja verejä. Sitten kun niitä usutetaan vastakkain, niin joo, siitähän tulee hyvä sotku. Joo, katsotaan miten paljon pahemmaksi tämä menee tässä ennen kuin se loppuu. Tässä kaikki. Jatkuu.